Moi kaikille, tervetuloa seuraamaan uutta videota. Ja nyt vihdoin päästään tämän tallin kevätsiivouksen pariin. Nyt on siis jo toukokuun ja kohta mennään jo toukokuun puoliväliäkin. Enkä vielä edes aloittanutkaan tämän projektin toteuttamista. Niin kuin esimerkiksi viime vuonna aloitin jo joskus huhtikuussa ja videokin tuli huhtikuussa ulos. Mutta jotenkin tänä vuonna on ollut niin kans vaihtelevat säät. Meillä satoi esimerkiksi eilen vielä lunta. Ja niin, ja on ollut tosi pilvistä tai sitten sateista, mutta nyt tuolla on yksi hyvä auringonpaiste ja tämmönen hyvä sää, ja mulla on nyt aikaa tehdä tätä vihdoin. Mulla on viimeiset kokeet nyt tässä meneillään. Niin nyt on sit enemmän aikaa niin kun tehdä tätä projektia. Mutta tosiaan, en ole ihan varma, että mitä kaikkea mun pitäisi tehdä. Mä en tee tässä mitään semmosia kunnostusasioita, koska ne tulee sitten myöhemmin. En sano vielä mitään muuta, mutta semmosen sanon. Mutta vähän noita tarhoja pitäisi siivota ja sitten tallia. Kuvaan myös varmaan tässä kuussa ton laitumen kunnostusvideon. Mutta en sitä sitten tee tässä kohtaa. Mutta tarhat on tällä hetkellä aika huonossa kunnossa. Niin tää on mun iskaan siis jotain niitä lankoja sieltä irrotellutkin, kun oli siellä jossain puissa kiinni silleen, että niihin tulee painaumia ja kaikkea. Mutta niitä pitää vähän muokata. Kaikki tarhat pitää siivota tosi hyvin. Ja muutenkin noita lankoja pitää lisätä ja laittaa parempia kiinnityksiä. Ja sitten tallia ihan peruskarsinoiden siivoamista, kaikki boksit. Ihan kaikki sieltä vaan. Mutta joo, semmoista suunnitelmissa. Voisin tämän projektin aloittaa näistä tarhoista, koska nämä on siis aika karmeessa kunnossa ja nämä pitäisi saada huomiseksi niin kuin ns. Kuntoon, koska mulla on huomenna tunteja ja sitten hevosthan pitää tietty olla tarhoissa, mutta jos tarhat näyttää tältä, niin ne hevoset ei voi tietenkään olla siellä. Elikkä otan kaikki nämä Ikea-jakkarat pois täältä, putsaan kaikki tarhat, muokkaan tai parannan noita lankoja tai noita tarhalankoja. Ja katsotaan, mitä sitten seuraavaksi tehdään. Olen putsannut noin kaikki tarhat ja tossa meni kyllä aika kauan, että oli aika rankkaa, koska noita ei ole siis putsattu kunnolla varmaan viime syyssiivauksesta. Ja mulla on nyt tuolla joku 6-7 tommoista kasaa, mitkä on vaan täynnä roskia ja lehtiä ja kaikkea. Niin seuraavaksi mä otan tosta kottikärryt ja käyn heittämässä noin kaikki roskat tonne metsään, että ne pääsee sinne sitten maatumaan. Katsotaan, kuinka monta kottarillista oikein tulee tuota kaikkea maaroskaa. Musta tuntuu, että joku 4-5 ehkä, jos oikein arvaan.
tosiaan nyt ollaan jo uudessa päivässä. Nyt on sunnuntai, eilen oli tosiaan lauantai. Ja eilen mä oikeastaan vaan siivusin noin kaikki tarhat tuolta ja sitten tein muutamia korjauksia noihin tarhalankoihin. Ja noista tarhoista tuli oikeasti niin siistin näköiset ja niin jotenkin uuden näköiset, vaikka ei ne ole mitkään uudet, mutta toi lankojen korjaus ja niiden siivoaminen toi kyllä tosi paljon niin kuin eloa tuonne tarha-alueelle. Ja nytten mä oon siis tänään tullut kipeäksi ja ei saatu tunneille yhtään osallistuja, niin ei tänään sitten ollut niitä tunteja, joten nyt mulla on enemmän aikaa tehdä tätä siivousprojektia. Elikkä tänään olisi tarkoituksena siis siivota toi talli ja sitten sieltä niitä karsinoita ja kaikkea. Yritän tehdä tänään sen niin kuin kokonaan. Katsotaan kuinka kauan tässä menee, mutta kello on nyt vähän yli 2. Mä käyn eka viemässä nämä kaikki hevoset tonne uusiin tarhoihin, niin mä otan sit niistä ehkä kans vähän kuvia. Ehkä myös tämän videon pikkukuvan ja sit varmaan autetaan noilla tuolla tallin siivouksella. Saanut siivottua noin kaikki karsinat ja noin näyttää ihan super paljon siistimmiltä. Ainoa vaan, että mulla ei ole tällä hetkellä yhtään niinku uutta purua, niin mä en voi vaihtaa näitä puruja, mutta mä teen sen sitten joskus kesällä. Ja putsasin kans tän alueen tästä. Ja seuraavaksi mä varmaan näistä karsinoista irrotan nää kaikki laput, kaikki tämmöset, mitkä on näillä tätä ihme-niitin koneella kiinni, koska no nämä jotkut väärät, esimerkiksi Dante ei ole mulla enää ja tässä karsinissa ei asu Vilma, vaan tässä asuu Rea ja Vilma asuu tässä, eli toikin pitäisi ottaa pois. Ja sitten täältä, kun tässä on Tinon karsinassa tämmönen yksityisheppalappu, niin Tino ei ole enää yksityinen, niin nämä pitäisi ottaa pois ja sitten lakasen tämän lattian vielä kerran. Ja sitten mulla on täällä kassissa, ei tuolla kassissa, on siis kaikki tämmösiä laatikoita, mitkä on ollut niinku hevosten varustelaatikoita. Niistä mä katson sieltä ja tuolta. Ja sitten muistakin paikoista kaikkea tavaraa, mitä, tai siis kaikkia varusteita, mitä mä en enää tarvii. Niistä voin niinku pistää niitä myynniin tai heittää pois. Tässä olisi nyt sitten oikeastaan kaikki mun hevosten varusteet. Tuolla laatikossa on vähän korvahuppuja ja sitten tuolla on näitä hevosten niin kuin omia tavaroita. Ja seuraavaksi mun pitäisi kaikki nämä sitten laitella, että mitä mä niin kuin haluan säilyttää ja mitä mä sitten haluan myydä. Ja no tuossa kasassa on nyt suitseja ja riimuja, jotka on niin kuin ihan jokapäiväisessä käytössä. Niin niistä mä en varmaan tuu myymään niin paljon, mut sitten tuolla saattaa olla semmoisia loimia, mitä ei niinku enää käytetä. Niistä mulle ei tietenkään ei mitään järkeä enää säilyttää niitä.
sitten kaikki järjestelty. Ja ei mulla ollut niin paljon turhaa tavaraa, mitä mä olisin olettanut. Tossa on vähän juttuja, jotka menee myyntiin. Tossa on kaikki loimet. Ja sitten tuolla on kaikkea ihan turhaa sälää. Tossa on riimut ja riimunarut. Tossa on suitset ja tossa on sitten asioita, jotka menee roskiin. Ja sitten, ottakaa mitä mä löysin. Tää on siis, nää on siis mun vanhat. Tämmöset aurinkolasit, kun mä oon käyttänyt näitä joskus pienenä. Ja mä oon antanut nää Vilmalle. Siitä saa semmosia sopia kuvia näillä. Ja sitten tässä oli tämmönen lappu, joka tuli sen mukana, kun me silattiin se. Ja sitten mulla on joku loime ja joku merkki, mitä mä en ois koskaan käyttänyt. Mutta aika söpöjä juttuja löytyy. Täällä on nyt tavaroita ja tuonut tänne vähän uusia juttuja noihin laatikoihin ja sitten järjestely ja vienyt kanssa vanhoja juttuja pois. Ja mulla olisi täällä tallissa vielä yksi iso homma ja se on siis se vaan, että mä tuon tänne talliin kaikki nämä tavarat ja järjestelen kaikki tänne. Tämä näyttää nyt aika ontolta, mutta kyllä tää sitten siitä, kun mä vaan tuon tänne lisää tavaraa. Otetaan sitten tämän tallin kevätsiivouksen kanssa valmiita. Ja tässä tuli oikeasti kyllä niin paljon siistimpi. Ja sain tätä paljon semmoiseksi, niin kuin enemmän semmoiseksi järjestelmällisemmäksi. Ja jotenkin tämä näyttää ehkä kans enemmän semmoiselta niin kuin kesäiseltä, koska en tiedä, johtuuko jotenkin siitä, että mä aina teen tämän kevätsiivouksen niin kuin, ja sitten tulee heti sen jälkeen kesä. Mutta nyt meillä on vielä yksi homma, nimittäin tuon tallin oven siivoaminen. Tuossa on siis vaikka kuinka paljon tuota kaikkea roskaa tai roskaa, jotain likaa. Ja mä haluaisin sen saada pois. Siitä on mulle pari kertaa huomauteltukin. Mutta nyt on vihdoin sen aika putsata siis toi tallin ovi. Ja kävin hakemassa tuohon vettä ja laitoin sen saippua ja sitten otin pesusienä, niin putsataan toi vielä tämän videon päätteeksi. Sain tämän tallin oven siivottua ja siitä tuli ihan tosi siisti. Ja mä kävin myös hakemassa kaikki hevoset tänne sisälle. Ja joku ihmettelee, niin toi on siis mun tuntilaisen hevonen, joka tuli tänne mulle ylläpitoon tunteja varten.
Ja tää on itse asiassa koko vuoden ensimmäinen yö, kun hevoset viettää täällä tallissa tän yön. Ja nyt on siis sen verran lämmin, että ne voi olla täällä. Nyt on siis yöllä joku 3-5 astetta. Ja aikaisemmin on sit ollut vaan tuolla piharakennuksessa. Nyt olisi sitten tän vuoden kevätsiivous saatu valmiiksi. Mä tein tätä koko siivousta noin 8 tuntia kahdessa päivässä. Mä tein siis eilen noin 3 tuntia ja tänään sitten noin 5 tuntia. Tietty, mulla oli tässä välissä vähän pidempiäkin taukoja, että en tehnyt ihan putkeen. Mutta aika paljon tai aika silleen nopeammin kuin esimerkiksi viime vuonna mä saatan tehdä tätä jopa viikon. Silleen, että mä tietty jaotin eri juttuja eri päiville, että en tehnyt silleen putkeen. Mutta tänä vuonna mä halusin tehdä putkeen, koska mulla oli nyt viikonloppuna niin hyvin aikaa. Ja sä voit käydä kommentoimassa tuonne alas, että ootko sä tehnyt sun tallille käyvät siivouksen vai ei sä edes tehdä. Ja mä ajattelin tässä toukokuussa myöhemmin kuvata ton laitumien kunnostusvideon. Joten pistä peukut pystyyn, jos tykkäsit videosta ja muistit tehdä mun kanavassa, jos et vielä tehnyt. Ja mä nähdään sitten ensi videon parissa. Moikka!